Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa otetaan työn alle toi meikäläisen Polariksen mönkiä. Eli kyseessähän on tämmönen Sportsman 570 2016 vuosimallinen Polaris. Täällä on noin 9500 kilometriä ajettu ja täällä on muistaakseni 389 tuntia rullattu. Ja tässä on kerran takuuseen vaihdettu akku ja se on nyt sit kyykännyt lähes 10 vuoden toiminnan jälkeen. Et ehkä se nyt on aika päivittää sitten vähän tuoreempaan. Ja samalla on tosta pakoputkesta lähtenyt viimeinen mutka pois, niin pistetään se takaisin paikalle ja katsotaan miten vielä vanhalla autokuskilla pysyy puikkohitsausvermeet kädessä. Mutta ihan ensiksi laitetaan tää uusi akku lataukseen. Eli mulla on tämmönen MTX:n AGM-akku. 12 volttia, 12 ampperituntia. Pitäisi olla just passeli tähän vehkeeseen niin kuin kokonsa puolesta. Ja laitetaan tää latautumaan nyt sitten ennen asennusta, niin on sitten täynnä, kun ei tällä nyt heti ruveta kuitenkaan ajamaan. Pistetään plussa paikalleen ja sitten miinus. Ja sitten vielä tepseli seinään, niin pääsee vanha latinkin täyttämään tämä akun kaikessa rauhassa. Ja tehdään sillä aikaa kaikki muut hommat valmiiksi. Pistetään sitten uusi akku paikalleen. Katsotaan riittääkö meillä akussa sen verran puhtia, että saadaan tää starttaamaan, ei tarvitse työntää. No se on kyllä niin kuollut, että pistetään boosterin kanssa käymään. Ja ne jotka ei tiedä, niin Polariksessahan se akku sijaitsee tuolla näkyy pikkasen akun nurkkaa tuolla kardaani ja kaiken välissä, niin en mä nyt jaksa sinne mitään boosteria värkätä, niin työnnetään se tuohon hollille. Sen verran virrat vielä päälle tekee. Vaihde vapaalle ja ei muuta kuin työntämään. Eli tosissaan se akku on täällä etupyörän takana. Ihan tuolla keskellä kaikkea. Sitä on todella kenkkumainen vaihtaa, niin se ei ole mikään semmonen nipsnaps hommeli kuitenkaan. Vähän nostetaan keulaa ylöspäin, niin mukavampi puuhata. Saa pyörän pois paikalta. Pyörä pois, että vähän mukavammin pääsee tästä välistä. Jarrupaloissakin on pintaa vielä. Sen verran sitä on silloin avattu, että täältä on tää remmi otettu auki, että sai sen suojakannen pois. Kun se piti tuolta pihalta tallista saada ajettua sisälle, niin et sai laturikaapelit kiinni vähäksi aikaa, että sen
just jakso sitten startata. Mut otetaan sit akku pois, niin katsotaan. Sitten kengät pois akusta, niin katsotaan kuinka pitkälle päästään. Ensin miinus. Ja sitten plussa. Noin, sieltä remmi pois. Ja sieltä se tulee. Ehkä. Tuleeko? Tulee se. Noin. No sieltähän meiltä löytyi alkuperäinen akku suoraan Amerigoista. Tää on tosiaan kerran liikkeen toimesta vaihdettu. Muistaakseni ostovuonna vaihdettiin kertaalleen, kun se oli niin huono silloin. Näköjään näyttää oleva 14 ampperitunnin akku, mutta sitten meillä on täältä takaa tähän äänenvaimentimesta tämmönen kurvi lähtenyt irti. Tämähän on alun perin suunniteltu niin, ehkä vähän tyhmästikin omasta mielestä, että tästä kun lähtee tää mutka, niin se on tullut suoraan polttanut tätä rekisterikilven takaosaa. Niin siihen on tehty tämmönen jatko. Tämmönen jatko tehty siihen sitten, että se pakokaasu menisi osapuilleen tosta suoraan niin kuin alaspäin. Mut se on vissiin ollut vähän painava siihen, mutta on se nyt tietysti vuodesta 16 vuoteen 25 kestänyt ihan hyvin, niin en mä usko, että se on tosiaan ihan hitsauksistaan pettänyt. Nätisti irronnut. Katsotaan, saisiko se hitsuteltu takaisin sinne. Ja ehkä käännetty valmiiksi toisinpäin. Niin sit voisi tämän jatkon jättää kokonaan pois. Mutta otetaan tuo änkkä pois tuolta ensin. Ja nyt kun on kyse pakoputkesta, niin pistetään ihan suoraan tänne sit voitelua hiukan, niin saadaan se joskus irtikin, ettei tarvi hirveästi tapella. Kun tuo pakokaasu ruostuttaa niin voimakkaasti kyllä kaikki paikat, että siinä ei auta mikään. Katsotaan miten se lähtee. Putkilemmari. No se ei ollut piukassa. Se oli vähän asettunut sinne. Noin. Katsotaan miten se lähtee tuolta. Ai niin, tossa on noin jouset, ne vaatii pihdit.
Se ei ollutkaan ihan niin nopea homma. Kyllä ruuvimeisserillä sen verran. Ihan kipinä iskee. On niin paljon voimaa käsissä. Noin, ja lähtisikään se toinenkin nyt sitten, kun alemman sai vetämällä. Ei se nyt on, se ahdistaa. Tähänkin varmasti olisi joku hippo. Sen verran harvoin tätäkään joutuu tekemään. Noin. Lähtisikään se sieltä sitten. Se lähti sieltä nätisti. Se on aika nätisti sieltä katkennut. Tuossa on villat näkyvissä. Mä sitä mietin, jos se vaan hitsaa tohon kuoreen ja se kestää sen mitä se kestää. Ja sitten jos täytyy vaihtaa kokonaan uuteen, niin sit vaihdetaan. Eli tosiaan tämmönen se on alkuperäisesti ollut ja se on ollut noin päin. Jos se nyt hitsais kyllä se täytyy silti. Mites se päin nyt? Se on näin tuolla, niin jos sen pikkasen laittaisi vinompaan, näin, niin sit se ei polttaisi tota kilpeä samalla tavalla. Se vaatii pienen putsin ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tosissaan mulla on vaan tämmönen puikkoinvertteri. Tää on pieni ja tehoton. Tällä on menty useamman vuoden ajan. Että pitäis kyllä se mikki hommata ehdottomasti. Että ei tästä puikkojen kanssa hitsaamisesta oikein niin kuin hyvää tuu. Tai se on varmasti kyllä tekijästä kiinni, mutta sen verran harvoin tulee hitsattua, että ei ole vielä tullut ajankohtaiseksi. Tossa se on ollut. Siihen saisi kyllä pirun nätisti se nyt laitettua. Mietin just, että pitäisikö sittenkin vaan tehdä tuolle rekkarille ihan oma teline ja kävisi tilaamassa uuden rekkarin tuohon suoraan. No, laitetaan se. Siihen se istuu nätisti se. Ei oo sit ihan niin tarkkaa ton hitsauksen kanssa, miten se onnistuu
niin se pysyy siellä. Mutta tää on kyllä surkeasti suunniteltu. Mutta ehkä siinä on ajateltu, että tuo pakopuoli ensin ja sitten kilpi on tuo eurooppalainen, niin on vähän pidempi kuin Jenkeissä. Mä en tosiaan mikään ammattilainen ole tässä hitsaamisessa, mutta katsotaan mitä näillä taidoilla saadaan ja näillä vehkeillä. Parempaa ei tähän hätään ole saatavilla. Yllättävän nätisti palaa. Vähän tiputtaa, ettei ainakaan palaa läpi. No. No, tuli sitten omaan silmään ihan riittävän siisti. Ja siinä pysyy kyllä. Joo, se kestää just sen mitä sen tarvii kestää. Sitten voitais mallata tää putki paikalle. Mä vedin siihen tämmösen harmaan värisen lämpömaalin päälle, niin ei mustaa ei löytynyt nyt tähän hätään. Niin sitten pitäis muistella miten päin tää on ollut täällä. En tiedä olisikohan nuo jouset pitänyt tulla niinku sisäkautta tuolta. Tokkopa ne siitä mihinkään lähtee. Sen verran piukat on vääntää paikalleen. Noin ja sit vielä toi klemmari kiinni. Se olisi siinä. Ja se minkä takia tossa on se mutka ollut, niin tosiaan sehän posottaa suoraan kaiken pakokaasun tähän rekisterikilpeen ja siinä nyt sit käy noin. Et siitä palaa maalit pois, niin mietin tossa, että pitäisköhän tätä pistää vähän lyhyempänä ja katkaista se tosta kilven alta suurin piirtein. Sitten lähtee toi, kun tämähän on vaan laitettu tänne muhveineen päivineen tosta kohtaa poikki ja saa sen pikkasen kevyemmäksi sitten. Niin ehkä toi hitsauskin kestää vähän paremmin sitten. Eikä repele uudestaan, kun ei sitä saa oikein kannakoitua mihinkään fiksusti. Sillä tavalla, että se siinä kestäisi.
Ja leikataan pikkasen tolleen vinoon tosta, niin sit se puhaltaa kuitenkin tonne eteenpäin sitä hiukan. Katsotaan, millainen leikkaus tulee. Jos pistää vielä johdon kiinni, niin saattaa leikata vähän rivakammin. Noin. On se nyt vähän siistimpi. Mikä ihan kaunis on, mutta noin ja olisiko se nyt piukka? Kuulosti ainakin siltä. Se vähän puhaltaa tohon. Täällä on tämmönen suojamuovi, mut ei se kyllä aikaisemminkaan, kun se on. Hetkonen. Siis näin. No oishan se sulannut tossa jo, jos se olisi ongelma. Eiköhän siitä selvitä, mutta tää kilpi täytyy kyllä varmaan tilata uusi. Tää on muutenkin vähän erikoinen systeemi siinä mielessä, että toi perävaunun valopistokehan meillä on täällä kilven takana. Täällä näin. Tää on tosi näppärä. Ja täältä kun pistät piuhan tätä peltiä vasten, niin taku varmasti leikkaa tän poikki. Mulla onkin tässä ollut semmonen jatko sitten aina kun käyttää, niin saa sen vähän fiksumpaa kulmaa sieltä sitten. Tietysti voisihan se myös siirtää, mutta en oo nähnyt järkeväksi lähteä sitä siirtelemään. Sen verran harvoin tässä peräkärryä käytetään kuitenkin. Nyt kun meillä on tuo akku latautunut täyteen, niin voidaan lähteä mallaille tätä vanhaa uutta akkua paikalleen. Ei me vanhaa enää tänne laittaa. Pistin tähän samalla merkinnät, että koska tää on vaihdettu, niin ei sitä ihminen muista muuten. Mitähän mä sen vanha otin täältä pois? Näin äkkiä se unohtuu. Mistään välistä se menee tuolta. Ei. Ehkä. Ei. Ei jumala. Ei tämä. Mistä se menee? Tässä on joku tämmönen letku kiinni. Saiskohan sitä? Ei sitä saa taivutettua. Noniin. Näin. Paitsi että se meni väärinpäin. Vielä vähän. Noin. Se olisi siellä. Kyllä tässä vaan miettii, että eikö tällekin nyt olisi
joku muu paikka löytynyt. Esimerkiksi toi etulaatikko ihan. Ois ollut passelipaikka sille. Sitten tulee toi muovinen kansi päälle. Noin. Ja venytetään tuo kuminauha paikalle. Noin. Ja siellä on akku paikalla. Hirveä homma. Noin. Kialta pois ja kone alas. Katsotaan kun lähtee käymään. Vaihde P:lle ja aika iloisesti lähtee. Se oli sitten tämä video taas siinä ja palataan seuraavalla viikolla uuden videon äärellä, että sitten mennäänkin Mazdan kanssa tonne pohjoiseen ja katsotaan miten siellä käy. Pistähän kanava tilaukseen ja tykkää jos tykkäsit ja kommentoi jos on kommentoitavaa. Ja semmonen päivitys vielä tuohon Mazda-keissiin, että kun mä kuukausi sitten varasin ajan autolle huoltoon, niin sieltä sanottiin, että kaikki on ihan kunnossa. Nyt 3 päivää ennen kuin huoltoaika olisi, niin tuli ilmoitus, että huolto pitää perua, että heille ei ole sopivia testereitä, että se saataisiin toteutettua. Mulla on tästä ehkä jonkinlainen oma teoria, että miksi tämä ei onnistu, tämä huolto, mutta enkä mä nyt vielä huoltoliikkeen nimeäkään kerro. Katsotaan, saadaanko tämä järjestymään nyt jotenkin jollain muulla keinoin tässä muutaman päivän aikana ennen kuin Pohjanmaalle lähdetään. Mutta melkoisen vaikeaksi menee auton huoltaminen, jos merkkiliikekään ei sitä pysty tekemään.